Tervetuloa jälleen kuuntelemaan Havaintoja hevosesta podcastia. Tässä sarjassa käymme läpi, mitä hevososteopatia on. Tämä on sarjan 3. osa, jossa käymme läpi hieman lisää ranka-asiaa. Eli viime kerralla tutkailtiin hieman liikeketjun näkökulmasta, mitä kaikkea hevososteopatiassa on tärkeää käsitellä. Ja perehdyttiin jälleen hieman lisää hermoston toimintaperiaatteisiin ja kuinka sillä on sitten yhteys niihin erilaisiin jännitystiloihin. Tällä kertaa käydään vielä lisää ranka-asioita, vähän rönsyillen muihinkin juttuihin. Ja samalla tulee sitten lisää yhteenvetoa niihin aiempiin jaksoihin. Mutta nyt aloitetaan yläniskan ongelmista. Eli yläniskan alueen ongelmat on tosi yleisiä. Erityisesti ratsuhevosilla ääriasentoon kokoaminen voi aiheuttaa liiallista kuormitusta sinne yläniskan alueelle. Kun tähän yhdistetään sitten vielä liian tiukalla oleva turparemmi, kova kuolain ja kova ratsastajan käsi sekä sitten leukanivelen alueen liikerajoitukset, niin lopputulemana meillä onkin jo melkoinen ongelmavyyhti. Toisaalta kun mennään ravipuolelle, siellä pään vetäminen taas toiseen suuntaan ääriasentoon, sitten kielen vetäminen ja sitominen, niin ne aiheuttaa kaikki omat ongelmansa. No oireina siellä yläniskan alueella voi yksinkertaisimmillaan olla ne niskan liikerajoitukset, eli hevonen ei taivu, se ei aseta puhtaasti tai se kampeaa ajaessa toiselle puolelle, painaa toiselle ohjalle ja niin edelleen. Mutta näillä asioilla on myös sitten hyvin selkeä yhteys tiettyjen aivohermojen alueelle ja niihin liittyviin ärsytystiloihin. Ihan yksinkertaisimmillaan jälleen, kuinka moni hevonen ei anna koskea korviinsa, tai vaihtoehtoisesti suitsien tai päitsien laittaminen tai harjan leikkaaminen on tosi hankalaa. Mä kuulen usein sanottavan, kun mä aloitan tutkimaan hevosta, että se ei sitten tykkää, kun sitä koskee korviin. No minua ainakin alkaa siinä kohti kovasti kiinnostaa, että minkä takia se ei pidä siitä korvien koskettelusta. Ehkäpä sille on syynsä. Nimittäin se, että ne korvat on tietyistä syistä kosketusarat. Eli minun maailmassa ei ole normaalia, ettei niihin korviin voi koskea, vaan se on ikään kuin oire muista, nimenomaan usein niistä toiminnallisista vaivoista. Mutta tähän alueeseen palataan sitten myöhemmin aivohermoja ja kraniosakraaliosteopatiaa käsittelevässä jaksossa. Samoin leukanivelen ja kieliluun toiminta on tärkeitä sekä yläniskaa että koko hevosen toimintaa ajatellen. Otetaan esimerkki siitä omasta hevosesta. Kun sillä ratsasti, niin ratsastaessa se hevonen ei taivuttanut yläniskaa puhtaasti sivulle, vaan se teki sen ikään kuin rotaation eli kierron kautta. Eli tälleen suomennettuna se ikään kuin kiersi niskasta sen verran oikealle, eli turpa kääntyi alhaalta oikealle, mutta sitten ihan sieltä ylhäältä niskasta se sivutaivutus puuttui. Ja tämä on aika yleinen näkymä tuolla ratsuhevospuolellakin. No sitten rankaan liittyvän kurssin jälkeen käsittelin muun muassa tuon yläniskan liikerajoitukset auki. Lopputulemana siitä saatiin puhdas sivutaivutus oikealle, mutta sitten siinä kävi niin, että tuo jumitilanne se aina palautui noin parissa viikossa ennalleen. Mutta vasta sitten, kun meillä oli tuolla koulussa ollut leukaniveleen liittyvä kurssi ja kun siltä hevoselta oli ensin leukanivel käsitelty, niin sitten sen jälkeen myös tuo yläniska pysyi auki ihan useamman kuukauden ajan. Ja samassa yhteydessä on syytä mainita, että siellä yläniskan alueella on jälleen parasympaattisen hermoston keskus, eli se oli se lepää, palaudu, rentoudu hermosto. Ja toki sitä yläniskaa voidaan jälleen sitten käsitellä erilaisilla tekniikoilla. On mahdollista, että pitkään jatkuneen tietyn tyyppisen haitallisen ylikuormituksen seurauksena
Sillä yksi ensimmäisen ja toisen kaulanikaman välinen nivelsiderakenne voi alkaa kalkkeutua. Ja tämä on siis huono juttu. Ja miksi tämä on huono juttu? Eli mitä merkitystä tästä kalkkeutumisesta on? No se vaikuttaa siihen, että miten ja millaisilla tekniikoilla sitä niskaa voidaan käsitellä. Ja toisaalta sitten millaisia hoitotuloksia meidän on mahdollista saada aikaiseksi sen niskan osalta. Ja toisaalta mitä siltä hevoselta voidaan ratsastaessa vaatia esimerkiksi taipumisissa. Jos kevyemmillä tekniikoilla ei saada mitään tulosta, on syytä selvittää, voisiko siellä taustalla olla jotain rakenteellista vaivaa. No nyt sitten mietitään vaikka kananmunan kuorta. Sehän on suurelta osin kalkkia. Sitten seuraavaksi mietitte vaikkapa vasemman käden etusormeanne. Ota siitä tarkastelun kohteeksi joko ylempi tai alempi se etusormen nivel. Nyt koukistat sitä sormea ja ojennat sitä sormea. Sitten seuraavaksi pidät sen vasemman käden etusormen suorana ja otat siitä toisella kädellä kiinni juuri sen valitsemasi nivelen yläpuolelta. Nyt sitten sillä oikealla kädellä koetat kevyesti heilutella sitä etusormea sivusuunnassa. Ja sitten laita se vasemman käden etusormi kevyesti koukkuun. Ja nyt jälleen kevyesti oikealla kädellä heiluttelet sitä samalla tavalla sivusuunnassa. Huomaat, että liikettä on aavistuksen verran enemmän silloin, kun sormi on koukussa, kuin mitä se on suorana. Eli siinä nivelen molemmin puolin on nyt sitten nivelsiderakenteet, jotka tukee sitä niveltä ja ne rajoittaa nivelen liikettä vähän eri tavoin eri asennoissa, mutta niissä on kuitenkin ihan aavistuksen verran sitä joustoa. Eli miksi tähän tämmöinen sormiesimerkki nyt? Siellä hevosen niskassa on varsin samantyyppiset rakenteet. Toisaalta tukemassa ja toisaalta rajoittamassa liikettä. Nyt sitten seuraavaksi mieti, että siinä molemmin puolin, siinä sun sormessa, niiden sinun nivelsiderakenteiden tilalla onkin ne kananmunan kuoret. Ja nyt sitten mietipä, että kuinka sujuvaa sen sormen liikuttelu on ja toisaalta kuinka paljon lähtisit sitä toisella kädellä vääntämään. Niinpä, luultavasti et kovin paljon. Toki luonnollisesti ei se nivelside kananmunankuoren kaltaiseksi muutu, mutta tämän esimerkin pohjalta lienee helppo ymmärtää, että kalkkeutunut nivelside rajoittaa liikkuvuutta, eikä se voi olla yhtä semmoinen elastinen tai joustava. No toki siis nivelside ei paljon jousta, mutta se mitä se joustaa, niin jos se kalkkeutuu, niin se elastisuus heikkenee entisestään. Näin ollen tämä seikka vaikuttaa sitten käsittelytekniikoihin ja tosiaan toisaalta siihen, että millaisia hoitotuloksia me voidaan niillä käsittelyillä saavuttaa ja sillä kuntoutuksella. Ja tästä syystä on tilanteita, jolloin itse suosittelen niskan kuvantamista, jotta nähdään, onko siellä jotain rakenteellista ongelmaa ja mitä ja miten voidaan käsitellä ja onko meillä realistista odottaa, että se liikkuvuus lähtisi paranemaan. Tuo ligamentin kalkkeuma voidaan nähdä niskan röntgenkuvissa, kun ne on tietyllä protokollalla otettu. Nyt en tällä hetkellä tiedä, että minkä verran Suomessa tuon tyyppisiä kuvia otetaan. Tuolla esimerkiksi Saksassa pyrkivät ottamaan siihen kuvausprotokollaan myös leukanivelen mukaan, jotta nähdään samalla sitten senkin tilanne. Eli ketään en huvikseen klinikalle lähetä, ja mikäli mitään ei löydy, niin siinä tilanteessa voidaan sitten huoletta hoitaa. Ja toisaalta, jos jotain löytyy, voidaan tämän jälkeen miettiä sitten, että miten lähdetään jatkamaan sitä kuntoutusta. Mulle on kuitenkin tärkeää, että se hoito on lähtökohtaisesti turvallista sen hevosen kannalta. Ja sitten nyt seuraavaksi mennään vähän asian viereen, mutta tässä yhteydessä tullaan sitten siihen kysymykseen sekä meidän ammattilaisten että toisaalta asiakkaan näkökulmasta. Eli kuka on hyvä ja kuka on huono käsittelijä tai hoitaja.
ja kuka osaa mitäkin ja kuka ei osaa mitään. Meillä löytyy aina niitä vähän semmoisia pellepelottomia sekä eläinten että ihmisten hoidossa, jotka vaan menee ja käsittelee. Välillä voi olla aika rasakastikin siitäkin huolimatta, että joku toinen ei ole suostunut hoitamaan, vaan on ensin käskenyt lääkärin tai eläinlääkärin tutkia vaiva vakavampien asioiden poissulkemisiksi. No, välillä se voi ilman muuta olla ihan puhtaasti tietämättömyyttä. Osataan tiettyjä asioita, tiettyjä tekniikoita, joilla saadaan liikettä aikaiseksi, joilla saadaan sen potilaan olotilaa helpotettua, mutta sitten ei ole välttämättä aina käsitystä, että milloin kannattaa varmuuden vuoksi jättää jotakin tekemättä. Ja tosiaan aika useinkin voi käydä niin, että kyllä he sieltä jonkin liikeradan saa auki, eikä siitä mitään kummempia haittavaikutuksia tule, ja hyvä näin. Ja luonnollisesti se on tietysti asiakkaan mielestä hieno homma. Hevonen pelaa jälleen. Ei tarvinnut lähteä turhaan kuluttamaan aikaa ja rahaa sinne klinikalle. Täällä sitten helposti asiakkaan silmissä se huono tai osaamaton hoitaja, kuntouttaja onkin se, joka ei saanut sitä liikettä aikaiseksi pehmeämmillä tekniikoilla ja halusi sulkea alkuun ne patologiat pois, koska halusi varmistaa mahdollisimman hyvin, että se hoito on turvallista ja toisaalta, että osasi sitten jatkon kannalta suunnitella sitä hoitolinjaa. No, nyt voidaan sitten miettiä tilannetta, että jos kaikki ei olisikaan mennyt hyvin siinä sen pellepelottoman käsittelyssä, tai vastaavasti, kun tietyt asiat jätettiin hevososteopatiassa tekemättä, asiakas ohjattiin tutkituttamaan hevonen ensin eläinlääkärin toimesta. Sitten kävikin niin, että eläinlääkäri löysi sieltä jotakin sairauteen tai patologiseen muutokseen viittaavaa. No, ääriesimerkkinä ulkomaan hevospuolen kollegan tapaus, kun hän epänormaalien testivasteiden vuoksi kieltäytyi omistajan suostutteluista huolimatta hoitamaan sitä hevosta ennen kuin eläinlääkäri on tutkinut ja kuvantanut tämän hevosen. Ja lopputulemana kuvissa löytyi murtuma sieltä kallon alueelta. Ja kyllä, tämä on ihan äärimmäisen harvinaista. Ja sitten tuossa tilanteessa voidaan taas miettiä, että kumpiko silloin oli se hyvä ja kumpiko huono ja kuka osasi ja kuka ei. Tämä ala kun on lähtökohtaisesti sellainen, että mitä enemmän opiskelee, niin sitä enemmän tuntuu olevan opittavaa. Ja se on vähän niin, että tieto lisää tuskaa. Mitä enemmän tiedät, niin sen enemmän tuntuisi olevan tiedettävää. Tarkoitus ei ole pelotella, mutta siis ihan yleisesti ottaen fakta on se, että aina kun me hoidetaan eläintä tai ihmistä, olipa sitten kyse ihan vaan hieronnasta, tai sitten ääritapauksissa kirurgiasta tai mistä vaan näiden välillä, niin kyse on aina sen hyöty-haittasuhteen punnitsemisesta. Eli kun päätetään valita tämä hoitolinja, potilas, oli se eläin tai ihminen, niin se saa lähtökohtaisesti merkittävästi suuremmalla todennäköisyydellä enemmän hyötyä kuin haittaa sitä hoidosta. Manuaalisissa käsittelyissä yleisin ja harmittomin haittavaikutus on se käsittelyarkuus, joka voi kestää muutamia päiviä. Ja siltikin vaikka ollaan miten taitavia tai huolellisia tai pitkälle opiskelleita, niin yllätyksiä voi joskus tulla. Ihmisilläkin se hieroja voi joskus hyvin harvoin saada vaikka sen piilevän laskimotukossin sieltä jalasta liikkeelle. Tai jos on itse apteekista ostettu tai lääkärin määräämää tulehduskipulääkettä, kuten vaikkapa Puranaa, niin siitä voi tulla ihan hengenvaarallinen anafylaktinen shokki. Tai kun hevosen jalkoja on piikitetty, niin siinä yhteydessä tuleekin sitten tulehdus ihan sinne niveleen asti. Ja toki nämä on ihan äärimmäisen harvinaisia juttuja ja edelleenkin siitä huolimatta suurin osa noista äsken mainituista hoitomuodoista hyötyy. Ja näistäkin haittavaikutuksista huolimatta
esimerkiksi tuota hierontaa ja vaikka sitä tulehduskipulääkettä ja niitä nivelen piikityksiä pidetään lähtökohtaisesti turvallisena ja hyvänä hoitomuotona. Ja toisaalta, jos me aletaan ihan joka ikistä mahdollista haittavaikutusta pelätä ja jännittää, niin siinä kohtaa me ei voida mitenkään hoitaa yhtään mitään. Näin hevososteopatian, naprapatian ja fysioterapian näkökulmasta meillä ei ole semmoisia täysin varmoja testejä osoittamaan niitä patologioita. Silti meillä voi olla tiettyjä oireita, tiettyjä testejä ja joitakin testivasteita, jolloin on sitten syytä poissulkea niitä semmoisia vakavampia sairauksia lääkärin toimesta. Vaikka ne onneksi on yleensä tosi harvinaisia. Ja onneksi usein sieltä lääkäristä tullaan puhtain paperein pois. Silti varsinkin tuolla ihmisten hoidossa useamman kerran on ollut sellainen tilanne, että on joutunut vähän kauhistelemaan, kun itse olen ohjannut asiakkaan tai potilaan käymään lääkärissä. Se lääkäri on jätetty välistä ja sitten on vaikka menty jonnekin itse oppineelle hoitajalle. Kun siinä kohtaa itsellä on herännyt semmoinen pieni epäilys esimerkiksi, että onko tässä taustalla mahdollisesti jotakin verenkiertoperäistä ongelmaa. No onneksi on ollut myös toisinkin päin. Itse on tutkinut potilaan, on jätetty tiettyjä asioita tekemättä tai ei ole välttämättä sillä kerralla vielä hoidettu ollenkaan, on pelkästään tutkittu potilas. Potilas on mennyt sitten lääkäriin. Lääkäri on havainnut vaikkapa sydänsairauden tai jotain muuta. Ja sitten kun tämä asia on saatu hoitotasapainoon, ja sitten me voidaan turvallisin mielin valita ne sopivat hoitomenetelmät sieltä kuntoutuspuolelta. Mutta sitten tämän kevyen paasauksen jälkeen palataan ranka-asioihin. Oltiin siellä kaularangassa menossa ja seuraavaksi on se kaularangan keskiosa. Siellä nähdään kanssa aika usein tiettyjä liikerajoituksia. Nämä sitten myöhemmin on keskeisessä osassa tuonne pallean toimintaan, nimenomaan sen hermotuksen kautta. Sitten on kaularangan alaosa, siellä on liikerajoituksia. Erityisesti tuolla alimman kaulanikaaman alueella voidaan nähdä ihan röntgenkuvissa anomalioita, eli semmoisia rakenteellisia poikkeavuuksia. No, mistä ne poikkeavuudet mahdollisesti saattaisi osittain johtua? Sitä sitten pohditaan hieman tuossa seuraavassa jaksossa. Kaularangan jälkeen meillä on seuraavana häntää kohti mentäessä rintaranka. Siis se alue, jolla on muun muassa säkä ja jonka päällä se silat ja satula sitten on. Rintarangan alue liittyy olennaisesti hengitysasioihin kylkiluiden ohella. Hengitysasioita vähän mietittiin viime jaksossa, kun seisoskeltiin sen kirjan päällä. Niistä jatketaan sitten myös seuraavassa jaksossa. Ja luonnollisesti siellä rintarangan alueellakin nähdään niitä erilaisia jumeja ja liikerajoituksia. Syitä on jälleen useita erilaisia. Nuo jo mainitut varusteet, niiden ollessa epäsopivat, ne on yksi paikallisten ongelmien aiheuttaja. Ja sitten samalla päästään yhteen omaan lempiaiheeseen, eli ratsastajan istuntaan. Sillä on myös äärettömän iso merkitys pidemmän päälle sen hevosen toiminnallisuuden kannalta. Vaikka meillä olisi miten täydellisesti istuva satula, niin se ei voi mitenkään korjata hevosen kannalta tilannetta, että se ratsastaja on toispuoleinen, vinoo, sillä on huono tasapaino tai pomputtava istunta. No, mitäs me sitten tehdään siinä tilanteessa, kun se satula valuu aina toiselle puolelle? Aika usein kuulee, että ongelma ratkaistaan sillä, että kiristetään satulavyötä. Nyt voit sitten miettiä seuraavaksi, että pistät rintakehän ympärille esimerkiksi jonkin vyön ja kiristät sen oikein tiukalle. Ja sitten seuraavaksi lähet lenkille ja lenkkeilet niin, että oikein hengästyt. Kuinkahan sujuvasti nyt sitten juoksulenkillä mahtoi se happi oikein kulkea? Niin.
Sen sijaan, jos on oikein semmoinen hyvä, tasapainoinen hevosen liikettä myötäilevä istunta, niin se saattaa jopa hivenen antaa anteeksi sitä, että jos siellä satulan istuvuudessa olisi aavistuksen pientä toivomisen varaa. Siis vähintäänkin yhtä tärkeää kuin se hevosen hoito on ratsastajan huoltaa ja huolettaa sitä omaa kroppaa. Me tiedetään tasan tarkkaan, että yhtään maailmanluokan hiihtäjää ei tule pelkästään hiihtämällä, tai keihäänheittäjää ei tule pelkästään keihästä heittämällä, vaan aina tarvitaan oheisharjoittelua ja sitä huoltopuolta. Samoin kuin ravihevonen tarvitsee muutakin liikuntaa kuin pelkästään sitä raviradan juoksemista ympäri. Tai estehevonen tarvitsee muutakin kuin pelkkää hyppäämistä. Nyt muihin lajeihin verrattuna ratsastus tulee nimenomaan siinä ratsastajan oheisharjoittelun ja kehonhuollon kannalta tosi paljon jäljessä muita lajeja. Eli jos istunta nyt on vaikkapa vino ja toispuoleinen, voisi olla syytä käydä alkuun vaikkapa naprapaatilla, kiropraktikolla, osteopaatilla tai asiaan perehtyneellä osaavalla fysioterapeutilla. Siellä voisi vähän hoidattaa niitä jumeja ja samalla saada ohjeita sinne oheisharjoitteluun, jotta noita lajin kannalta tärkeitä puolieroja saataisiin tasapainotettua. Eli ihmisenkään osalta se pelkkä käsittely ei auta kuin hetkeksi, jos ei omatoimisesti sitten tee aktiivisesti mitään. Nyt sitten vaikkapa sen naprapaatin tai muun kuntoutusalan ammattilaisen hommana on miettiä, että miksi se sinun kroppa on vino ja toispuoleinen. Taustalla on yleensä kireyksiä, heikkouksia, liikekontrolliheikkoutta. Eli täytyy tehdä vahvistavia harjoituksia, liikkuvuusharjoituksia sekä liikekontrollin, koordinaation ja tasapainon harjoittelua, jotta saadaan se kroppa pelaamaan myös siellä satulassa. Ja meidän kuntoutuksen ammattilaisten täytyy miettiä ne harjoitteet pikkuhiljaa nousujohteisiksi, jolloin sitten se viimeinen steppi on siellä, että ollaan siellä lajin, eli tässä tapauksessa ratsastuksen omaisessa oheisharjoittelussa, ja saadaan sitten siirtovaikutusta sieltä oheisharjoittelusta sinne lajiin. Toki tämä myös tarkoittaa sitä, että yksi 45 minuutin vastaanotto kerran vuodessa ei mitenkään riitä. Toki siinä ehditään käydä kroppaa läpi ja jotain harjoitteita katsoa, mutta nuo harjoitteet olisi syytä kyllä viimeistään siinä 1,5 kuukauden kuluttua päivittää haastavimpiin, jos halutaan nimenomaan sillä aktiivipuolella saada nousujohteista kehitystä aikaan. Mutta toki se edellyttää, että sitä ensimmäistä harjoitusohjelmaa on tehty säännöllisesti. Eli jos myös se 5. kokeilussa oleva satula valuu aina oikealle, mieti, onko hevonen vino tai oletko itse kenties vino. Vai sekä että. Sekä hevosilla että meillä kaikilla on omat isot tai pienet puolieronsa. On kuitenkin eri asia vaan todeta, että näin on ja jatkaa entiseen malliin. Tai sitten pyrkiä aktiivisesti tekemään asioita oman kehonsa ja toisaalta sen hevosen kropan kehittämiseksi. Ja ennen kaikkea takuuvarma voittaja ratsastajan oheisharjoittelun myötä on ehdottomasti se hevonen. Niin, ja opettakaa hevoset siihen, että nousette jakkaralta selkään. Siinä säästätte omaa kroppaanne, hevostanne ja samalla sitä satulaanne. Ja varsinkin jos teillä on heppa, jolla on matala säkä ja se satula meinaa aina selkään nousussa pyörähtää, ottakaa mieluummin jakkara, kun kiristätte se ihan älyttömän liian kireälle sen satulan. Sitten tämmöinen välikommentti niille, joille riittää, että satula on hivenen sinne päin ja mahdollisimman halpa, koska ihan vaan harvakseltaan puskaillaan. Kyllä olen nyt vähän kärkäs tässä asiassa, mutta näin esimerkkinä. Osta halvin mahdollinen reppu. Seuraavaksi pakkaat siihen vaikkapa muutaman kiven, laitat ne oikeaan reunaan
Pidä huoli, että joku kiven kulma osuu varmasti sitä sun selkää vasten, kun kohta kannat sitten sitä reppua. Nyt laita se reppu selkään ja lähde tunnin lenkille. Kävele, hölkkää ja lopulta juokse. Tee nyt kaikkea, mitä yleisesti siihen puskailuun kuuluu. Sä huomaat, että reppu valuu kivien painosta nyt oikealle. Seuraavaksi laitat tiukan vyön tai muun remmin siihen rintakehäsi ympärille, että reppu pysyy paikallaan. Toistat tämän saman homman vaikkapa kerran viikossa, koska edelleen nyt ihan vaan satunnaisesti puskaillaan. Jatkat näin kuukauden ajan ja tämän jälkeen voit kysyä ja kuulostella itseltäsi ja omalta kropalta, että miltä nyt tuntuu. Siinä demottiin nyt huonoa satulaa, joka painaa hevosen selkää, ja samalla demottiin toispuoleisesti istuvaa ja pomppivaa ratsastajaa, jonka toispuoleisen istunnon aiheuttamaan satulan kallistumusta sitten korjattiin sitä vyötä kiristämällä. Saattaa heppa olla nimittäin aika jumissa ja kipeä ihan jonkin aikaa, kun ne varusteet ja ratsastaja tulee pois sieltä selästä. Niin, no toivottavasti tämän jälkeen ei tarvitse kellekään enää perustella, miksi sen satulan pitäisi istua myös harrastellessa suurin piirtein hyvin. No, taas hiukan lähdettiin laukalle tästä itse aiheesta. Jälleen paluu sinne rankaan. Nyt ollaankin jo sitten Lannenrangassa menossa. Alueella, jossa nähdään itse asiassa varsin paljon monenlaisia seläalueen ongelmia. Sillä usein voidaan nähdä ikään kuin kohomaa siinä Lannenrangan päänpuoleisessa osassa ja sitten taas notkoa siellä Lannenrangan hännänpuoleisessa osassa. Syitä on monia, mutta jälleen saadaan yhteys sinne seuraavan kerran aiheeseen, eli pallejaan. Myös ihmisen kehittelemät kilpailulajit, kuten esimerkiksi hyppääminen tai laukkakilpailut, ravikilpailut jne, aiheuttaa kovaa kuormitusta sinne Lannenrangan alueelle. Toisaalta SI-ongelmat vaikuttaa aina myös Lannenrankaan. Ja kun niistä varusteista puhuttiin, niin se satula ei saa olla koskaan niin pitkä, että ratsastajan paino kohdistuu Lannenrankaan. Lannenrangan alueenkin ongelmilla on myös kiinteä yhteys sinne sisäelimiin, mutta tähän aiheeseen palataan sitten myöhemmissä jaksoissa. Sitten meillä olisi vielä sitä hermostoasiaa jäljellä. Eli mennään siis tänne hankalalle osastolle, eli hermoston puolelle. Jälleen olisi hommana linkittää hermoston toimintaa näihin rangan alueen vaivoihin. Näin omasta näkövinkkelistä tuntuu, että meillä Suomessa aika paljon hevospuolella selitetään vielä monenlaista vaivaa kuvaantamisilla, varsinkin jalkojen osalta. Tuolla koirien kohdalla on menty näin omalla näppituntumalla jo eteenpäin tässä asiassa. Ja erotellaan jo hieman niitä hermoperäisiä pinnetiloja tai mahdollisia hermon herkistymisiä, semmoisia sensitaatioita. Ja osataan päätellä, että mitkä oireet sopii sitten niihin hermoperäisiin vaivoihin ja mitkä tulee vaikka sitten sieltä nivelrikosta. Näitä osataan myös tarvittaessa lääkitä ja toisaalta ohjata kuntoutukseen. Tuossa koulun aikana sattui olemaan täällä Suomen päässä tuttavilla tai sitten vaihtoehtoisesti mitä oli harjoitteluhevosina, niin useampi tapaus, jossa sitä selitystä haettiin jaloista, joko nivelrikosta, kinnerpatista tai muista vastaavista vaivoista. Ja siis ilman muuta nämäkin aiheuttaa ongelmia, sitä mä nyt en suinkaan sano. Mutta minun opiskelujen perusteella sekä ihmisestä, hevosesta että koirasta, niin nämä oireet ei ollut aina oikein loogisia sen suhteen, että kyseessä olisi ollut vaikkapa se kuvissa näkyvä nivelrikko. Vaan minun päässä oli sen oirekuvauksen perusteella ensimmäinen ajatus, että nyt taustalla täytyy olla jotakin hermotuksen ongelmaa. Tässä tilanteessa oli jälleen onni, että opiskelin ryhmässä, jossa meistä yli puolet oli eläinlääkäreitä, vähän eri puolilta Eurooppaa,
Ja nämä oli yleensä lähtökohtaisesti jo erikoistuneita hevosiin. Toki siis tarvittaessa pystyi myös opettajien kanssa näistä esimerkkeistä keskustelemaan. Ja niin se nyt vaan noissa tapauksissa meni, että näistä keskusteltaessa niin kyllä se yleensä ensimmäinen kommentti sieltäkin suunnasta oli, että täytyy olla rangassa ja sieltä lähtevässä hermotuksessa jotain hämminkiä. Eikä he sitten oikein ostaneet tässä yhteydessä näillä oireilla sitä nivelrikkoajatusta. No tuossa oman hevosen kohdalla alkuvaiheessa kuvailtiin jalkoja ja piikiteltiin nivelrikon vuoksi. Joo, hevonen oli 20-vuotias, ollut kovalla käytöllä. Ja ihan kun katsoi sitä hevosen yleisilmettä, asentoa, hengitystä, jume ja jne, niin kyllä mä olisin ollut enemmän yllättynyt tilanteesta, jos niissä kuvissa ei olisi näkynyt nivelrikkomuutoksia. Ja näin niin kuin ihmisten maailmassa, jossa voidaan sanallisesti kertoa asioita, niin nivelrikko ei ole aina kipeä. Ja poikkeuksia on, mutta useimmiten mitä vanhempi henkilö on kyseessä, sitä todennäköisemmin myös löydetään nivelrikkoa. Ja ilman muuta, kyllähän siihen nivelrikkoon liittyy usein kipua. Se voi edetä aaltoilevasti, usein eteneekin. Ja kun se nivelrikon aste pahenee, niin se kipukin pahenee. Mutta sitten on niitä, että joskus voidaan muun kuvantamisen yhteydessä nähdä aika graavikin nivelrikko. Eikä sillä potilaalla ole välttämättä ollut mitään nivelrikkoon liittyviä kipuoireita. No, syyt siellä nivelrikon taustalla on hyvin moninaisia. Mutta omasta näkövinkkelistä tärkeintä on jälleen se, että ne oireet on siihen nivelrikkoon sopivat silloin, kun päädytään hoitamaan nivelrikkoa. Nivelrikon tyyppioireita on muun muassa semmoinen starttijäykkyys. Semmoista vähän jähmeitä kankeita se liikkeelle lähtö. Ja se voi olla kipuiluakin. Sitten silloin lievässä vaiheessa niin liikkeelle lähtö on vähän konstikasta, mutta siitä se pikkuhiljaa liikkeen myötä nivel vertyy. No sitten taas jos on pidemmälle edennyt nivelrikko, niin se on toki kipeämpi ja sitten alkaa olla jo erilaisia liikerajoituksia sieltä. Nivelrikkoon liittyy usein myös leposärkyä. Mutta sen sijaan nivelrikolle ei ole ainakaan ihan tyypillistä, että silloin tällöin satunnaisissa tilanteissa ilmenee vaikka vihlasu, jalka pettää alta ja niin edelleen. Mun mielestä lähtökohtaisesti tärkeintä on aina hoitaa potilaan oiretta, eikä niitä röntgenkuvia tai magneettikuvia. Ja vaikka se röntgenkuva sanoisi, että tuossa kohtaa on muutos, mutta jos mitään oireita ei ole, polle liikkuu virkeästi, on hyvän tuulinen tai vaihtoehtoisesti omistaja ratsastaa, juoksee lenkillä, viettää normaalia elämää, eikä sillä ole kipua eikä mitään muita oireita, niin jos meillä on kuvissa nivelrikko, niin mitäs me sitten siinä kohtaa oikeastaan hoidetaan vai tarviiko meidän hoitaa mitään? Oman hevosen kohdalla toi vasemman etujalan toiminta ei oikein minun päästä mitenkään taipunut ongelmaksi, joka olisi voinut selittyä pelkästään kehänivelen nivelrikolla, tai vaihtoehtoisesti vasemman laukannosto-ongelma olisi johtunut pelkästään kiinnärpatista. Ja mitä pidemmälle se koulu eteni, niin sitä varmemmaksi oman hevosen kohdalla tulin siitä, että kyllä ne vasemman etujalan ongelmat on seurausta lähinnä sieltä alakaularangan ja ensimmäisen kylkiluun alueelta. Kyseinen hevonen ei myöskään pystynyt ottamaan 3 jalalla korjaavaa askelta pysyen pystyssä, kun etujalka oli ilmassa, mikä ainakin kertoi sitten Tanskasta valmistuneiden eläinlääkäreiden mukaan hyvin selvästi siitä, että jotain neurologisen puolen eli hermotuksen puolen ongelmaa täytyy olla siellä taustalla. Eli jos jollain on ollut joskus hartiat tai niskat jumissa ja seurauksena on käsiin pistelyä tai puutumista, tai vaihtoehtoisesti samoja oireita jaloissa, tai niin voimakas pistävä kipu
alaselässä, että tuntuu kuin jalka pettää alta, niin pääsette ehkä hieman kärryille siitä, mitä ajoin tuossa äsken takaa. Ja se, että kun hartiat on jumissa ja sinne käteen on sitä säteilyä, niin joo, voidaan me ottaa ranteesta röntgenkuvaa ja todeta, että siellä on vaikka nivelrikkomuutosta ranteessa tai tuossa peukalon tyvinivelessä. Mutta siitä huolimatta, niin selittääkö se sitä sinun käteen tulevaa pistelevää, puuduttavaa oiretta? Ja jälleen nämäkin ongelmat voi toki siis olla toiminnallisia. En suinkaan tarkoita, että kyseessä olisi välttämättä aina mikään välilevy tai muu konkreettinen sitä hermoa puristava tai vaurioittava tilanne. Ennemminkin toiminnallinen ongelma, joka ikään kuin ärsyttää sitä hermoa, vähän kutittelee, kiusaa sitä ja saa sen herkistymään ja aiheuttaen se oireen. Näitä voidaan toki erilaisin, muun muassa hevososteopatian menetelmin hoitaa. Mennään vähän tuonne ihmispuolelle. Ihmisten hoidossa vielä tuossa oman työuran alussa kauhisteltiin magneettikuvia, kun sieltä löytyy välilevymuutoksia, sieltä löytyy madaltumia, pieniä siirtymiä ja niin edelleen. Mutta tänä päivänä me tiedetään, että nuo muutokset on niin sanotusti normaaleja. Ne ei viittaa mihinkään vakavaan sairauteen, ei mihinkään elämään rajoittavaan. Eli nuorella aikuisella 30 löytyy kuvissa jotain sanottavaa välilevyistä. Ja yli 60-vuotiaista yli puolella nähdään siellä jotakin pientä moitittavaa tai isompaa moitittavaa välilevyjen puolella. Mutta me nähdään niitä samoja muutoksia sekä henkilöillä, joilla on oireita, että henkilöillä, joilla ei ole oireita. Eli me tiedetään, että se, että nähdään kuvissa muutoksia, niin ne ei suoraan selitäkään aina kipua. Jälleen, jos se potilaan kliininen oirekuva, eli se mitä me haastatellaan, tutkitaan, testataan, nähdään liikkeessä, niin jos se sopii välilevyvaivaan yhdessä sen kuvantamistutkimuksen kanssa, niin ilman muuta silloin se välilevy selittää sitä oiretta. Mutta jos taas selkään koskee silloin tällöin puutarhatöissä, niin ei se oirekuva oikein sovi mitenkään päin pelkästään välilevyvaivaksi. Toisaalta tiedetään, että oireellisetkin, vaikkapa välilevyn pullistumat, ne tavallaan kuivuu ja niin sanotusti paranee ajan myötä. Eikä 10 vuotta sitten ollut pullistumaa enää aiheuta tämän päivän siihen renkaanvaihtotilanteeseen liittyvää selkäkipua, vaan sitä hoidetaan ikään kuin uutena kipujaksona. No sitten vielä 10 vuotta sitten kauhisteltiin, että minkälaisen iskutuksen vaikkapa juokseminen aiheuttaa välilevyihin ja voi kauheita hirveitä, kun ne kuluu siinä ja vaikka ties mitä. Mutta nykyään taas kun on tullut lisää tietoa, niin tiedetään, että itse asiassa juokseminen vahvistaakin niitä välilevyjä. Eli jälleen kerran liike on lääke ja sitä kaikista parasta ennaltaehkäisyä. Sitten takaisin hevosiin. Tähän väliin mietitään vähän häntäasioita. Nimittäin kutiavaa häntää. Sitä, jota heppa hankaa joka ikiseen puomiin ja puurunkoon. Sitä varten on omistaja hommannut miljoonat eri pesuaineet ja rasvat, jotta se kutina helpottaisi. Ja samalla on kovasti toivottu, että ehkäpä ne karvatkin joskus kasvaa takaisin. Mutta ootteko koskaan miettineet, että jospa se itse ongelma, se syy ei olekaan siinä ihossa? Mitäpä jos olisikin niin, että häntää pistelee ja puuduttaa ihan samalla tavalla kuin vaikka sinulla niitä käsiä puuduttaa ja pistelee niskavaivojen yhteydessä tai vaihtoehtoisesti jalkoja selkävaivojen yhteydessä. Häntä muodostuu nivelistä, joita voidaan käsitellä. Toisaalta hermotushännän alueelle tulee luonnollisesti rangan ja sieltä sakrumin eli ristelualueelta. Jos nyt kokeillaan hoitaa nuo tietyt liikerajoitukset pois, niin mitäpä luulette? Voisiko käydäkin niin, että se häntä rauhoittuisi, sitä ei enää kutittaisi ja sen myötä ne jouhetkin saisivat mahdollisuuden kasvaa sinne takaisin?
Tai sama ajatus niskan ja harjan osalta. Siellä aina se yksi harjastuppo harauttaa juuri päinvastaiseen suuntaan kuin ne muut jouhet, ihan vaikka kuinka letittäisit sitä harjaa samaan suuntaan. Ja sitten meidän pitäisi miettiä vielä niitä muitakin hermoston osia, rankaa ja SI-aluettakin samaan pakettiin. Eli kerrataan vähän. Me on aiemmin puhuttu sympaattisesta ja parasympaattisesta hermostosta. Näitä kutsuttiin siis autonomiseksi hermostoksi eli itsenäiseksi hermostoksi. Meillä on toinen kokonaisuus, josta ei olla taidettu vielä varsinaisesti tällä nimikkeellä puhua. Se on siis somaattinen hermosto eli tahdonalainen hermosto. Ja tämä aktivoituu silloin, kun päätät tehdä jotain tai päätät olla tekemättä jotain. Sekä sieltä autonomisesta että somaattisesta hermostosta kulkee niitä viimeksi puhuttuja motorisia, eli tavallaan liikettä tuottavia viestejä, ja sensorisia, eli miltä tuntuu viestejä, ja lopputulemana niiden aikaan saamia vasteita. Ja jotta homma ei menisi liian helpoksi, niin autonomisella ja somaattisella hermostolla on myös keskinäisiä yhteyksiä keskushermosto eli aivo- ja selkäydintasolla. Ja kyllä kuulostaa monimutkaiselta, ja sitä toki onkin. Mutta mitä merkitystä näillä asioilla on nyt sitten hevososteopatian kannalta? Mietitään ensin, miten nuo hermostojen alueet paikallistuu suhteessa rankaan. Yläniskan ja ristiluun alueella oli niitä parasympaattisen hermoston keskuksia. Taas rintarangan ja lannerangan alueella aivan sitä rintarangan yläosaa ja vastaavasti lannerangan alaosaa lukuun ottamatta tuossa rangan vieressä kulkee sitten sympaattisen hermoston eli taistele-pakenehermoston keskukset. Sitten taas somaattisia eli niitä tahdonalasta toimintaa tuottavia hermoja lähtee pari aina sieltä jokaisen nikaman välin juuriaukusta. Eli kaularangasta, rintarangasta, lannerangasta. Vaikkapa siellä viime jaksossa meillä oli puheissa lannerangan alue, 3. ja 4. lannen nikaman väli. Sieltä lähtee hermotusta takajalkaan ja se voi olla vaikka käsky liikuttaa takajalkaa ja pysäyttää se. Sitten tehdään taas tämmöinen simppeli esimerkki. Kuvitellaan, että toi äsken mainittu väli menee jumiin. Sovitaan nyt tässä kohtaa, että se on jonkun ulkoisen tekijän aiheuttama jumi. Eli se hevonen on vaikka vähän nitkauttanut sitä selkäänsä jollain huonolla alustalla liikkuessa. No, rangan molemmin puolin on siis pikkunivelet eli fasettinivelet. Ja ne nyt sitten voi olla joko molemmin puolin tai vaan toiselta puolelta jumissa. Ja kuten tuolla jo edellisessä jaksossa sanottua, niin liikerajoitus voi olla eri suuntiin. Eli siis lähtökohtaisesti se, mitä me siellä rangassa hoidetaan, niin se on juuri noita fasettiniveliä, noita pikkuniveliä, joiden liikerajoituksen suunnan pyrimme selvittämään ja sen jälkeen niitä siis hoitamaan eli normalisoimaan liikettä. No, päätetään nyt, että tuo nikaman väli on jumissa vasemmalta puolelta. Ja sovitaan nyt sitten, että kyseessä on tässä vaiheessa se viimeksi mainittu dekompensaatio. Mutta entäs sitten? Hevonen ei tietenkään voi taipua normaalisti. Tässä kohtaa aloitetaan siitä, että meillä on akuutti vaiva. Viime jaksosta muistetaan, että dekompensaatio aiheutti aina kipua. Mutta mitä sitten se kipu aiheutti? Kipu taas aiheutti kehon stressitason nousun. Ja entäs sitten? No stressin lisääntyminen aiheutti sen sympaattisen hermoston ja taistele-pakenehermoston aktivoitumisen. Ja sen seurauksena parasympaattisen hermoston aktiivisuus taas sitten vähän vähenee. No, jos viedään vielä tätä eteenpäin, stressitason nousu saa myös aikaan hormonaalisia muutoksia, kuten esimerkiksi kortisolierityksen lisääntymisen. Tämä vaikuttaa taas sitten ihan koko aineenvaihduntaan. Ja sitten taas, jos se stressi pitkittyy, niin mitä se vaikuttaa hormonitoimintaan? No,
Jotta tästä jaksosta ei tule ihan koko päivän mittainen, niin nyt ei mennä hormonitoiminnan muutoksiin tämän syvällisemmin, mutta vaan tämmöisenä mainintana, että kaikki liittyy kaikkeen. Nyt pysytään hermostossa. Viimeksi puhuttiin siitä kivestä kengässä ja siinä yhteydessä niistä eksitoivista eli niistä ikään kuin kiihdyttävistä viesteistä. Nyt meidän kivikengässä on tuo lannerangan dekompensaatio. Tuo kipu aiheuttaa sinne keskushermostolle runsaasti sensorista, eli miltä tuntuu niin sanotusti, afferenttia inputtia. Mietitään ensin sitä somaattista, eli sitä tahdonalaista puolta. Nyt se kiihtynyt viesti siellä, tulee paljon infoa, että hei, täällä on nyt tämmöinen tilanne. Se madaltaa myös sen alueen muiden hermojen sitä aktivoitumiskynnystä. Eli niin sanotusti sillä alueella ikään kuin kaikki sen alueen hermotuksen kohteet vähän niin kuin tavallaan kuhisee. Että hei, täällä on tilanne päällä. Joku sohasee muurahaispesään ja siellä on vähän niin kuin tilanne päällä siinä kohtaa. Eli myös ne motoriset hermot, liikettä tuottavat hermot, jotka aktivoi sitä lihasten toimintaa, niin niidenkin se ärsytyskynnys niin sanotusti vähän madaltuu. Eli entäs sitten? No, tuolla lannerangan alueella sekä sen lähiympäristössä voidaan nähdä jännittyneet ja aristavat lihakset, ja ne voi olla jopa tiukassa spasmissa. Päällä on niin sanottu gamma loop. Halukkaat voi lukea tästä vähän lisää Googlesta. Ja tämä sama tilanne on siis ihan, ihmisellä puhutaan noidannuolesta, eli kun kipu vetää sen selän S-mutkalle, ihan sama tilanne. Ja akuutissa vaiheessa on siis seurauksena näkyvä tai tuntuva lihasjännitys. Ja tästä päästään taas pohtimaan sitä, että kun lihakset on jumissa, niin onko se syy vai seuraus? Minun näkövinkkelistä se on edelleenkin seuraus. Jos meillä nyt tämä tilanne pitkittyy, eli se muuttuu niin sanotusti krooniseksi, niin siitä seurauksena onkin itse asiassa pitkällä aikavälillä sitten lihasten atrofioituminen, eli surkastuminen. Jälleen pitkään kestäneissä tilanteissa voidaan vaatia ensin aktiivista kuntoutusta vaikkapa ihan sen hevosen osalta alkuun maasta käsin, jotta voidaan vähitellen palata sellaiseen liikuttamiseen, joka palvelee niitä ihmisen tarpeita. Sama homma nähdään sitten sen ratsastajan selkäkivun yhteydessä tai ihmisen selkäkivun yhteydessä. Pitkittynyt kipu aiheuttaa selkälihasten surkastumisen ja ihmisillä joskus, jos tilanne on jatkunut pitkään, niin siellä voidaan nähdä jopa sitten ihan rasvottumista siellä selkälihasten tilalla. Ja muistakaa pysyä liikkeessä, muistakaa hoitaa kipua myös aktiivisilla keinoilla. No, mennään takaisin hevoseen. Mitä muuta välillistä vaikutusta tällä meidän keksityllä tilanteella nyt sitten on? Tuo väli hermotti siis esimerkiksi etureiden aluetta. Sielläkin me voidaan nähdä joko jännitystä, kosketusarkuutta tai sitten pidemmän päälle sitä atrofiaa eli lihasten surkastumista. Toisaalta liikerajoituksen jatkuessa tilanne alkaa vaikuttaa myös kyseisen rangannivelen ympäröivään nivelkapseliin, eli tavallaan se elastisuus heikkenee. Se vielä ikään kuin itsestään se liikkuvuus rajoittuu tälleen huonosti suomeksi selitettynä. Sitten meillä oli se autonominen hermosto ja sen sympaattinen osa, taistele-pakene-osa. Kuten jo vähän mainittua, ei voida sitä tälläkään kertaa täysin ohittaa, mutta koitan nyt lyhyesti ja yksinkertaistetusti selittää, miksi sekin täytyy pitää mielessä nyt kokonaisuuden kannalta. Paikallisesti tuolta mainitusta lannerangan välistä on yhteyksiä sympaattisen hermoston osalta muun muassa suolistoon ja vaikkapa tammalla sinne munasarjojen alueelle. Nämä yhteydet on kuitenkin monimutkaisempia ja linkittyy laajemmalle alueelle kuin se somaattinen, se tahdonalainen hermosto, joka yksinkertaisimmillaan käskee jotain lihasta tai lihasryhmää aktivoitua ja sitten rentoutua. Nyt meillä oli ulkoinen syy sille selkäkivulle, mutta yhtä hyvin syy voi olla sisäinen. Ja nyt jos meillä oli se kiimahäiriöinen tamma, niin tuolta munasarjojen alueelta lähtee viestiä aiheuttaen selän jumeutumisen. Sillä kuten viime jaksosta muistatte,
että sitä sensorista, miltä tuntuu viestiä keskushermostolle päin, oli 3 kertaa enemmän kuin toiseen suuntaan sieltä keskushermostolta poispäin. Tämä miltä tuntuu viesti aiheutti myös sen, että ne lihakset sieltä lähtee aktivoitumaan vähän helpommin. Joka tapauksessa yleisesti ottaen sympaattisen hermoston tai pakenehermoston aktivoituminen vaikuttaa muun muassa nostamalla vireystasoa, eli esimerkiksi kiihdyttämällä sydämen sykettä ja hengitystiheyttä, sekä se vaikuttaa myös verisuonten toimintaan, eli verisuonten laajenemiseen ja supistumiseen, niin sanottu vasodilataatio ja vasokonstriktio. Pyritään siihen, että kroppa on valmis taistelemaan tai pakenemaan, kumpaako tilanne nyt sitten vaatii. Entä jos tilanne pitkittyy? Meillä oli nyt luonnollisesti jo se parasympaattisen hermoston aktiivisuus alhaisempaa, eli se palautuminen, lepääminen ja rentoutuminen. Se oli siis se osa, jolla sulatettiin ruokaa, palauteltiin kudoksia rasituksesta ja niin edelleen. Palautuminen siis alkaa häiriintyä ja meillä on päällä jatkuva stressi. Pitkittyessään ongelmia voi siis kehittyä monenlaisia, ruoansulatuksesta lähtien, mutta kuvitellaan nyt vaikkapa tähän saumaan, että hevonen alkaa oireilla jatkuvalla etujalan jännetulehduksella, joka ei nyt sitten meinaa korjaantua, ei niin sitten millään keinolla. Jälleen sovitaan, että nyt tähän tilanteeseen ei liity mitään ulkoista tapaturmaa tai iskua. Meillä on siis sympaattisen hermoston aktiivisuus pitkittyneesti hieman turhan koholla. Se vaikutti muun muassa verenkiertoon ja lihasten aktivoitumiseen ja niin edelleen. Entäpä jos? Voisiko ollakin niin, että se krooninen jännetulehus olisikin seurausta ikään kuin jänteen heikentyneestä aineenvaihdunnasta ja jännetulehdus olisikin oire vain jonkun muun alueen ongelmasta. Tästä syystä mä en ole yleensä isommin kiinnostunut tutkimaan sitä oireilevaa jännettä, vaan tutkin koko hevosen ja haen syytä jostain muualta. Toki sitä voidaan samassa yhteydessä sitten myös paikallisesti vaikkapa laaserilla hoitaa sitä jännettä, mutta edelleenkin ajattelen, että se on enemmän seuraus kuin syy. Nimenomaan tämmöisessä tilanteessa, että sinne ei ole sattunut mitään ulkoisen tekijän aiheuttamaa vammaa. Tässä yhteydessä täytyy mainita, että on muutama ollut niitäkin tapauksia, että kun on vähän itse kukakin ihmetellyt niitä etujalaoireita, on ollut eläinlääkäriä, on ollut kengittäjää ja vaikka ties ketä, on selvitelty kaviokuumetta, kaviopaisetta ja mitä ikinä, eikä ole oikein saatu selkeitä diagnoosia. On voinut olla, että jossain tilanteissa se etujalan pulssikin hieman tuntuu, mutta ne oireet ei kuitenkaan oikein kaviokuumeesta mene. Ei ole siis mitään esimerkiksi eläinlääkärin kannalta spesifiä hoitoa vaativaa. Kengittäjän kannalta ei ole mitään erityistä vaikkapa siinä kavion asennossa, mitä voitaisiin kengityksellä korjata tai mitä pitäisi kengityksellä korjata. Näillä hevosilla on ollut tietyt tyypilliset liikerajoitukset rangassa ja sitten kun ne on saatu käsiteltyä, niin näissä tapauksissa myös nuo epämääräiset oireet on helpottanut siitä lähtötilanteesta. Tämän jakson esimerkkeissä on nyt varmaan tullut selväksi, että näitä toiminnallisia ongelmia saadaan aikaiseksi ihan meidän ihmisten toiminnalla. Eli kiviä kengässä alkaa olla jo ihan kun aloitetaan sitä satulavyön tai silojen kiristämisestä, joka vaikuttaa hengitysliikkeeseen ja hengitys taas sinne rintarankaan. Sisähengityksellä rintarengassa tulisi tapahtua ojennussuunnan liikettä ja uloshengityksellä koukistussuunnan liikettä. Toki nuo on aika pieniä eikä niitä nyt kovin suuresti silmämääräisesti nähdä, mutta semmoiset liikkeet siellä tapahtuu. Tätä liikettä jo pelkkä vyön kiristäminen rajoittaa ja sitten se vaikuttaa taas eteenpäin ihan sinne koko liikeketjuun. Eli vaikka hevososteopatiassa pyritään selvittämään sitä oireen syytä, on kuitenkin usein melko mahdotonta päästä ihan kokonaan tämmöisistä toiminnallisista vaivoista eroon, koska jo pelkästään ihan meidän oma toiminta niiden hevosten kanssa aiheuttaa niitä väistämättä lisää. Eikä itse asiassa olla tässä päästy kuin viime jakson tasolle siitä pohdinnasta, mikä kaikki sieltä hevosen sisältä päin voi esimerkiksi aiheuttaa niitä rangan alueen ongelmia. Ja sama homma meillä ihmisillä.
Meillä on tietyn tyyppiset työt, kellä se on toimistotyö, kellä se on raskas fyysinen työ. Ja vaikka niitä miten hoidettaisiin, niin saattaa olla, että ne aika ajoin uusii. Siihen me voidaan kuitenkin vaikuttaa, miten hankalaksi ne ongelmat pääsee menemään ja millä tavoin niitä voidaan ennaltaehkäistä tai huoltaa. Ja toki hoidossa ja hoitotuloksissa ja niiden hoitotulosten pysyvyydessä täytyy ottaa huomioon myös se hevosen ikä ja muu terveydentila. 20-vuotiaalla on jo niin paljon pysyviä muutoksia, että jos niitä siinä kohtaa aletaan ensimmäistä kertaa hoitaa, niin ei me niitä pysyviä muutoksia voida saada enää sieltä palautumaan semmoiselle niin sanotusti normaalille tasolle. Tämmöisessä tilanteessa hevosta voidaan joutua tietyin väliajoin käsittelemään ja omistaja tai ratsastaja tai ajaja joutuu tekemään tiettyjä kuntouttavia juttuja, jotta se hevosen olotila saadaan helpommaksi ja toisaalta se on sitten mahdollisimman toimintakykyinen, vaikka tilanne niiden pysyvien muutoksien vuoksi palautuukin ajan kanssa ennalleen. Sen sijaan, jos meillä on 6-vuotias hevonen, niin sen kohdalla tilanne on aivan toinen, kun siellä ei välttämättä mitään pysyviä rakenteellisia muutoksia, kuten nivelrikkoa tai adheesioita, eli ikään kuin kiinnikkeitä sillä niveltasolla, ei ole vielä päässyt muodostumaan. Tuosta nettisivuilla tämän jakson yhteydessä on 2 videota. Ensimmäinen video on oma hevosen ensimmäiseltä talvelta. Siinä hevonen menee liinassa, pää alhaalla, hitaasti köpötellen. Minkäänlaista irrottelua ei ole ilmassa, vaikka sen olisi laskenut siihen kentälle vapaaksikin. Toinen video on vajaan vuoden päästä, kun se hevosen koko ranka oli ensimmäisen kerran käsitelty. Noiden videoiden pohjalta voi miettiä, että miten paljon on tehtävissä nuoremmille, jos noin vanha ja monivaivainen hevonen saadaan ihan pelkällä rangan käsittelyllä tuolla tavoin liikkumaan ja virkistymään. Seuraavan kerran aiheena on tosiaan jo mainittu pallea ja sen lisäksi käydään hengitysasioita ja sitten kylkiluiden aluetta läpi. Kiitos kun olit jälleen mukana. Tervetuloa myös ensi kerralla.